Surprise, guys! Crowtopia video after a long time. Now it is Cinco de Mayo. Eli pitkästä aikaa olisi nyt sitten luvassa Crowtopia video. Okay, I am in my BFG world. And I'm going to show you something cool. When I hit this steel block, I will finish my roll quest. Yeah, builder quest completed. Go claim your points. Eli tahallaan jätin ton viimeisen mun stiiliä tässä tänään hakannut ja let's get the roll quest here. Roll quest is done. Break 15,000 rarity, eli tollanen rikkomistehtävä. Ja siitä paukahti Crow tokeni. Mutta se pointti, miksi mä tämän videon tein, niin katsotaanpas vähän inviä, että montako Crow-tokenia siellä on. Koska pahoin pelkään, että niitä on täydet 200. Eihän näitä meinaa löytää, kirjoitetaan tohon G. Tää on sitten huonosti suunniteltu käyttöliittymä, bad user. Here you can see 200 Crow-tokens, eli 200 Crow-tokenia. Ja nyt sitten kunnioitetaan erittäin hyvää ystävääni tässä pelissä, jonka settiin kuului eräs legendaarinen Crow Token item, joka minulta vielä puuttuu. So I'm going to buy the piece that has been in my friend's set to honor her. Elikkä let's see. Ehkä joku arvaakin, mikä 200 Crow Tokenin untradeable itemi multa puuttuu. I have almost all of these, but I am missing this. Me of ears. Sadly, my friend got banned from Crowtopia. So I honor her by buying this hair. Eli tosiaan kaveri sai bannit Crowtopiasta ja tää oli hänen setissään niin kuin semmoinen suosikki itemi. Kunnioitetaan ja surraan nyt vähän häntä sitten. Elikkä itketään nyt vähän ensin. Let's cry first. And let's equip this new hair. Let's find it using a search. Here it is. All right. Well, what do you think? Am I sexy? I'm so sexy with my new hair. Joo, tähän pitäisi rakentaa ehkä vähän parempi setti. Toi kultainen väri ehkä sovit tähän semmoinen violetti. Sininen. I should create a set that uses purple and blue as main colors, not yellow. Mutta eipä tässä muuta. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa.